Uuno on Hilma Design tuoteperheen uusi laudemalli, jonka tarkoituksena on korvata puurunkoiset lauteet asuntosaunoissa. Uuno on alumirunkoinen laude, joka asennetaan seinien varaan tällaisten alumiinikulmien päälle. Nyt lauderunko on kulmien päällä. Tämän jälkeen kärkiruuvit tiukataan. Näillä säädetään keskitetään lauteet kohdalleen, runko kohdalleen. Sen jälkeen nostetaan ritilä päälle. Asennus oli siltä osin siinä. No niin, nyt runko on tiukattu paikalleen. Nyt nostetaan ritilä päälle. Istumataso on asennettu. Seuraavaksi asennetaan jalkataso. Tämä istumatason ritilä ja nämä tasojen ritilät ovat irralliset. Eli saunan pesu on helppo. Täältä pääsee lattian pyyhkimään, tasot pystyy pyyhkimään ja viemään vaikka pesuhuoneeseen pesemään siellä. Tasojen kiinnityslista on alumiinia. Siinä on yläreunassa viisteet. Likahyllyt on tosi pienet, kapeat. Vesi menee joka paikasta läpi otsalaudan ja rungon välistä. Kaikki puuosat on helppo vaihtaa uudet. Nyt on uunolauteet asennettu. Todella tyylikkään näköiset. Lauteisiin voidaan laittaa väliritilä. Pakettiin kuuluu selkänojalaudat, kiuaskaide. Kaikki alumiiniosat jää piiloon. Eli siitä saadaan umpinainen paketti, jos asiakas haluaa. Pakettiin kuuluu alumiinirunkoinen nousuporras, joka on tosi tukeva. Tässä tapauksessa tämä on leppälautaa ja itse lauteet on lämpöhalpaa. Nousuportaassa on kokonainen ympäri runko, jalat on prässätty kiinni, ne ei lähde ikinä linksumaan. Todella tukeva, kevyt. Puhumme Hilma laadusta. Hilma Design.